Hyvä kirjamessu yleisö. Tänään meillä on vieraana Eija Ahvo. Hei. Tervetuloa, Eija. Kiitoksia, kiitoksia. Ja Eijalla, Eijan uusi kirja. Reunakustantamon kirja tämmöisenä kirjana. Ja sen lisäksi meillä on myös äänikirjana juuri tuotettu Bookneten kirja. Kyllä. Ja näinhän ne nykyisin, kun kaikki kirjat, mitkä nyt vielä edes painetaan tämmöisille paperille, niin se on hyvä, että niistä heti tehdään äänikirjat. Ja olin tosi iloinen, että sain myöskin itse lukea tämän kirjan. Ja sitten kun Savolaisen Hessun kanssa ruvettiin äänittämään sitä, niin tietysti se, mikä oli kaikkein hauskinta, että me päätettiinkin, että kun mä puhun paljon tässä kirjassa lauluista, jotka ovat vaikuttaneet itseeni ja jotka ovat oikeastaan vieneet tätä mun elämäntietäni, ja siksi tämän kirjan nimikin on Elämän sain soimaan, niin sitten me päätettiin Hessun kanssa, että minähän laulaan luikautan niitä lauluja sinne väliin sitten aina, ja siitä tuli aika kiva. Se on hieno. Loistava äänikirja, yksi parhaimmista, mitä Hessu on koskaan tehnyt, varsinkin kun on hyvät tekijät. Mutta kuunnellaanko pieni pätkä, pistetään pätkä kuulumaan. Elina Saksalan teos Eija Ahvo, Elämän sain soimaan. Kustantaja Reuna. Lukijat Eija Ahvo, Joonas Saartamo, Susanna Haavisto, Elina Saksala. Äänitys Heikki Savolainen. Booknet Oy 2022. Hetkinen. Kiitos tuosta alustuksesta, Eija, mutta mites kun minä, keinoälykollegasi Lotta, voisin myös lukea tuon sinun kirjasi, käykö? Jaa, en. Ai niin, sinähän oletkin sen jo lukenut Booknetille tänä vuonna ja se on jo alustoilla kuunneltavissa. Elina on tuolla. No, ei hätää. Mites tämä? Pohjan pimeillä perillä. Osa 1. Norjalainen napaseuturetki 1893-1896. Tekijä Fridtjof Nansen. Otto Sverdrupin kirjoittamalla lisäyksellä. Kustantaja Booknet Oy. Käännös Teuvo Pakkala. 1897. Lukija Janne Raudaskoski. Äänitetty Booknet Oy:n studiossa. Tässä Booknetin Oulun osaston tuotantoa. Teemme siis myös yli 100 vuotta sitten kirjoitettuja kirjoja äänimuotoon. Teemmehän kyllä myös nykydekkaria. Olkaa hyvä. Nimi tappolistalla. Tekijä Erkki Böös. Kustantaja Booknet Oy. Lukija Tapio Linoja. Äänitetty Booknet Oy:n studiossa. Okei. Entäs sitten tämä? Palava totuus. Historian merkittävimmät puolustuspuheet. Tekijä Kalevi Kalemaa. Lukijat Ari Turunen, Heikki Savolainen, Pentti Koivunen, Petra Kakko. Kustantaja Booknet Oy 2022. Äänitetty Booknet Oy:n studiossa. Historia meidät vapauttakoon. Lähi-idän historia on myös pitkä, verinen ja moniselkoinen, josta tarkemmin tässä. Israelin apartheid. Tekijä Syksy Räsänen. Lukija Syksy Räsänen. Kustantaja Rosebud. Äänitetty Booknet Oy:n studiossa. Kuten hyvät kuulijat todennäköisesti huomaatte, äänikirjayhtiö Booknetin tuotanto on korkeatasoisen laaja-alainen. Tässä lyhyessä esittelyssä kuullaan vain pintaraapaisu tuotannostamme, joka Helsingin ja Oulun toimintojen lisäksi laajenee parin viikon päästä myös Kuopioon. Lopuksi haluaisin lainata brittikollegani luonnehdintaa Booknetin toiminnasta eurooppalaisessa yhteisössä. Kiitos mielenkiinnostanne ja hyvää messuilua. It is great to notice and praise a new soundbook company happening on European Soundbook Sky. Booknet Limited Finland.
We wish all the best luck and success for these people who happen to love sound books and literature with a deeper understanding. By the way, this is artificial intelligence speaking. And fuck Putin. Kiitoksia. Tässä oli Hessun tämmöinen Heikki Savolaisen johdanto äänikirjoihin, jossa päästiin asiaan tietenkin lopussa. Kerrotko Heikki vähän tuosta, että mistä tässä oli kyse? No niin, eli hyvä messuulaiso, mukavaa iltapäivää. On ensinnäkin kunnia olla samalla lavalla Dame Eija Ahvon kanssa ja Mika Rönkön kanssa. Ja Mikahan vastaa meidän Booknet Oyn toimitusjohtajuudesta ja tämmöisistä niin sanotusti sidosryhmätoiminnasta niin sanotusti. Ja mutta tässä äskeisessä pätkässä, joka nyt täällä on niin paljon tapahtumia, että siitä välttämättä ehkä yksityiskohtia jäi huomaamatta, mutta siinä käytettiin siis keinoälyä. Äänikirja asiassa, joka on vielä kehitteillä, ja sitten siinä oli tietysti Eijan kirjan alustus, ja sitten siinä oli Syksy Räsäsen asiaa, ja sitten siinä oli vielä sitten Tapio Liinoja ja Erkki Börssin tappolistalla tämmöistä niin kuin koko skaalaa äänikirja asioissa, että siinä lähinnä, jos sen joku haluaa, jo pannaan se ladattavaksi varmaan johonkin, että joku haluaa sen kuunnella niitä värejä, mitä tarkoittaa siis ihmisen äänen käyttöväri äänikirja asioissa. Ja on ihan huippua tässä, että mulla on tässä vieressäni Eija, joka on kyseisen äänenkäytön mestari ollut jo vuosikymmenet. Ja ehkä laittaisin pallon nyt sinulle sillä tavalla, että kun ajatellaan esimerkiksi äänikirja, niin mikä on se tyyli, mikä ratkaisee sen tyylin, kirjan tyylin. Että jos sulla on dekkari tai sitten joku aivan muu kaunokirjallisuuden tuote, niin puhutko sen samalla äänellä? Miten se äänen käyttö menee näissä asioissa? No, tämä on tietenkin nyt yksi semmoinen iso asia, jossa on hyvin monenlaisia erilaisia lähtökohtia ja näkökulmia, mitä kautta siihen lähdetään. Mutta ylipäätänsä minä katson, että jos on suomen kielellä kirjoitettu kirja, jota minä nimenomaan en oikeastaan muilla kielillä lue kuin suomen kielellä, niin minä katson, että sen suomen kielen täytyy olla oikeata suomen kieltä, hyvin selkeätä kieltä, niin että sitä pystyy kuuntelemaan kuka tahansa. Se, että millä tavalla, mikä sävy tai tyyli tai tämmöinen valitaan, niin sehän riippuu ihan kirjasta, minkä tyylinen kirja on kyseessä. Ja sitten yleensä kun mä kerron siitä, että miten äänikirjoja luetaan, niin sehän on hyvin suuri yllätys kuulijoille. Esimerkiksi tämä, että äänikirjan lukija ei todellakaan ole lukenut sitä kirjaa, kun hän menee studioon lukemaan. Joskus saattaa olla mahdollista semmoinenkin, että sen saa luettavaksi etukäteen, mutta hyvin harvoin minä ainakaan olen saanut. Ja näin ollen, kun minä alan lukea sitä kirjaa, niin tietysti minä siinä pikkuhiljaa itsekin pääsen sisälle, että mistä tässä on kysymys. Ja varsinkin, jos siellä on paljon dialogia, niin silloin minun täytyisi jo jossakin aika aikaisessa vaiheessa tietää, minkälaisia henkilöhahmoja on tarinassa. Aionko minä antaa heille vähän erilaisia ääniä mahdollisesti, niin että niitä on helppo sitten kuuntelijan niin kuin erottaa. Tämä on eräänlaista semmoista vähän niin kuin kuunnelmatuotantoakin jopa. Minä katson, että se on näin. Ja olen saanut hyvin paljon niin kuin positiivista palautetta nimenomaan siitä, että niitä on helppo seurata, niitä mun lukemia kirjoja, koska niitä henkilöhahmoja on niin kuin helppo tunnistaa siitä äänestä, mitä mä milloinkin käytän. Sitten tietysti meillä lukijoilla on hyvin paljon erilaisia koulukuntia,
Toiset sanoo, että se pitää lukea niin kuin lukisi vain puhelinluetteloa, vanhanaikaista puhelinluetteloa, että Virtanen, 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 Lahtinen, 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 näin. Mutta minä en ainakaan voi pysty tekemään niin. Minun pitää tietää, ymmärtää itse, mitä mä sanon. Että jos minä en itse ymmärrä sitä, niin silloinhan tietysti ei se kuulijakaan ymmärrä. Saanko vielä jatkaa? Totta kai. Ja sitten tietysti on nyt tänä päivänä, kuulkaa, tämä koronahan teki paljon erilaisia asioita niin kuin tähän kulttuurin sarkaan. Ja ensinnäkin niin sitä, että meiltähän meni kaikki työt, niin kuin esiintyvät taiteilijan työt. Mutta tämä äänikirjateollisuus, sehän roihahti. Ja joka kulmassa on tänä päivänä studioita, jotka äänittävät äänikirjoja. Ja sitten tämä, että miten niitä äänitetään, sehän on myöskin aika mielenkiintoista, että minä äänitän itse sen kirjan, niin kuin sinäkin. Kyllä. Eli me kaikki istutaan yksin siinä kopissa ja me äänitetään ja korjataan ja mennään takaisin ja ees takaisin. Ja jo sen tekniikan opettelu, jos se on 25-vuotiaalle vaikeaa, niin kuulkaa, 71-vuotiaalle ei ole aina ihan helppoa. Mutta mä oon päättänyt, että aina kun mä oon siellä kopissa ja mulle tulee joku tekninen ongelma, niin mä päätän, että minä opiskelen tämän, minä haluan opiskella tämän asian. Mutta joskus tulee semmoisia tilanteita, että sit pitää vaan soittaa puhelimella jonnekin ihan jopa muuhun kaupunkiin kysyäkseni sitten joltakin ammatti-ihmiseltä, että miten niitä tehdään. Mutta BookNet ainakin toistaiseksi antaa mahdollisuuden lukea äänikirjan näin, että minulla on äänittäjä siinä hyvin lähellä. Ei välttämättä aina, mutta kuitenkin. Ja niin, että se on niin kuin etäyhteyden päässä heti, niin että se on hirvittävän paljon helpompaa. Mutta toisaalta taas sitten se, että kun mä saan itse lukea ja itse niin kuin rakentaa sitä, miten mä teen, niin siinä on kyllä semmoinenkin yksi hyvä puoli, että monta kertaa käy niin, että kun minä luen tekstiä näin ja minä luen sitä ja luen sitä ja luen sitä, sitten mä yhtäkkiä huomaan, että hei, nyt tuli semmoinen sekunnin murto-osassa käy mielessä, että hei, K-kirjain ei ollut ihan täydellinen. Ja sitten tulee, jos siellä on äänittäjä, niin sit mä en viitti vaivata sitä äänittäjää. Tästä tulee semmoinen aivan älytön. Toi tämmönen. K ei toimi. Mutta nyt kun mä olen yksin siellä kopissa tekemässä, niin mä voin aina peruttaa, kun tuntuu siltä, että nyt mä voin tehdä paremmin sen. Ja näin ollen, niin, mutta tuntejahan siinä menee, kun tekee priimaa. Ja siitähän ei kukaan maksa meille tekijöille. Ja sehän on tässä meillä näyttelijöille, jotka luetaan äänikirjoja. Mä lähden heti barrikaadeille, että myydystä äänikirjasta ja siitä äänikuuntelusta myöskin lukijan pitäisi saada oma senttimääränsä aina, eikä niin, että kun sä teet 10 tuntia töitä, niin sulle maksetaan 5 tunnista sitten. Aivan oikein, ja meillähän tämä yhteistyö perustuu just siihen, mitä sanoit, että ihminen saa oikeasti siitä työpanoksestaan niin kuin siihen oikeasti verrannollisen korvauksen. Ja niin kuin sanottu, niin jos ajatellaan 10 tunnin äänikirjaa, niin ensinnäkin sen lukemiseen voi laskea, että siihen menee 30 tuntia. Ja se ei tarkoita sitä, että se luetaan 30 tuntia putkeen, vaan se, että luetaan ehkä 15-20 minuuttia ja sitten juuri korjataan. Ja opetellaan se tekniikka. Aivan oikein, että nykyisinhän kaikki yleensä siis käytetään kahta nappulaa ja sitten bla bla bla. Sitten failit tulee meidän yhtiössä. Meillä on siis BookNet. Toimii siis täällä Helsingissä ja Oulussa, ja nyt ollaan menossa sitten jo Kuopioonkin. Eli failit tulee minulle tänne Helsinkiin, ja sitten sen jälkeen mä teen niin sanotun oikolukukuuntelun editoinnin. Hirveän pitkä sana. Mutta se on sitten se lopullinen, missä tavallaan niin kuin tauotetaan, jos lukija on... Eijän tapauksessa ei tarvitse tehdä muuta kuin nautiskella hyvästä fiiliksestä, mutta
se lopputulos, siis 10 tunnin kirjan lopputulos, niin ensin 30 tuntia lukua ja ainakin 30 tuntia editointia. Eli siihen sanotaan, että 10 tunnin kirjan tekemiseen menee 60 tuntia, siis periaatteessa työtuntia. Ja sitten kuitenkin maksetaan ns. Vaan siitä, mikä on valmista, eli 10 tunnista. Niin eihän se nyt, miten se nyt sanoisi, onko tämä kohtuullista, mutta näin. Joka tapauksessa, meidän tapauksessa, kun Eijan hienosta kirjasta, ja anteeksi, Elina Saksalan kirjoittamasta kirjasta Eijasta, niin tässä tapauksessa tämä on tehty sillä tavalla, että tässä kaikki hyötyy, jos tämä niin sanotusti myy kansalle. Ja sillä tavalla se on meidän niin kuin toiminta perustuu hyvin pitkälle niin kuin kokemuspohjaiseen kohtuullisuuteen, ja joka on mun mielestä erittäin tärkeää nykyaikana, koska ihmisen ahneus on loputon, niin kuin nyt tuolla nähdään ympäri maapalloa. Mut puhutaanko vähän Eijan kirjasta myös? Haluatko kertoa vähän siitä? Joo, Elina Saksala on kirjoittanut tämän kirjan, ja tämähän on kirjoitettu nimenomaan nyt tämän koronan aikana. Ja meillä oli Elinan kanssa oikein hyvä yhteistyö, miten sitä lähdettiin tekemään. En ollut alun pitäen ollenkaan niin kuin ajatellut, että nyt jotain elämäkertaa, mutta olipa tosi mielenkiintoista niin kuin lähteä tutkimaan omia laatikoita ja papereita ja muistiinpanoja ja kaikkia mahdollisia, mitä löytyi, koska sieltä löytyy sitten paljon semmoista punaista lankaa, minkä kautta niin kuin tavallaan voi löytää jonkunnäköisen polun sen oman elämänsä myötä. Mutta musta oli mielenkiintoista tämän yhteydessä niin kuin kuulla tämmöinen asia, että näitä elämäkertoja, niin niitä ei pitäisi enää 70-vuotiaana kuulemma kirjoittaa. Minkä takia? Sen takia, koska sitten se lukijakunta, joka tuntee tämän taiteilijan esimerkiksi, niin ei niitä ole. Siis tämä on, että pitäisi tehdä kulmaa 50-vuotiaana aikaisintaan, että silloin viimeistään pitäisi tehdä. Niin kuin Iiro Rantala on tehnyt. Jotkut on olleet fiksuja ja tehneet, mutta ei se mitään. Tämä on mä tykkään, että Elina on saanut tähän kirjaan hyvin vahvasti sen niin kuin minun näköisen taiteilijan elämän kauden näkyviin, ja nimi Elämän sain soimaan ehkä vie sinne 80-luvun loppupuolelle, jolloin televisiossa oli sellainen sarja kuin Soitin menot, ja siellähän oli tunnari lauluna niminen laulu Elämän sain soimaan. Mutta tämä Pertsa Reposen nimike, niin tämä kyllä kuvastaa aika pitkälle sitä, että mun elämä on ollut ihan puhtaasti, että laulu on vienyt aina. Se on ollut aina melkein ykkösenä. Näyttelijän työtä olen tehnyt myöskin tietysti paljon, mutta sitten laulua en ole koskaan voinut unohtaa ja jättää mihinkään. Ja sen takia se on. Ja sitten siellä on myöskin paljon tuossa kirjassa niin kuin runoutta ja laulun tekstejä ja kuvitusta on oikein paljon, ja sen takia tämä kirja painaa myös aika lailla, koska tämä on painettu hyvälle paperille, jossa myöskin kuvat tulevat hyvin edukseen. Niin se on ihan mielenkiintoinen kirja. Juhankoskelta, kun on lähtenyt, kuulkaa, pienestä kylästä, ja nyt on täällä kirjamessuilla tänä päivänä, niin sitä aina miettii, ja eilen sitä paitsi olin, kuulkaa, tuolla musiikkitalossa esiintymässä Helsingin tokaluokkalaisille. Eilisen päivän aikana oli 8000 lasta oli kuuntelemassa, ja sitten oli vielä torstaina oli 5000, niin kyllä oli aika mukava oli tehdä näiden lasten kanssa yhdessä konserttia ja Helsingin kaupungin orkesterin, eli ison sinfoniaorkesterin kanssa, että hyvin monenlaista musiikkia mahtuu mun elämään. No, tuliko sulla, Eija, kun sä kaivelit niitä laatikoita, niin löysitkö jotain semmoista, mitä sä olit unohtanut tai muistanut väärin? Aika paljonkin tuli semmoisia asioita, että vuodet oli vähän niin kuin, että oliko se nyt 80-lukua vai oliko se peräti 2000-lukua, milloin ne tapahtui. Mutta sitten kun on, kuulkaa, semmoinen täpäkkä tyyppi, joka on tehnyt almanakkaan kaikki merkinnät koko 50, mä oon ollut 50 vuotta tällä hetkellä näyttämöllä.
niin, kun mulla on 50 vuoden ajalta almanakat olemassa, niin ei se, itse asiassa se oli aika helppoa loppujen lopuksi löytää ne asiat, mitkä sieltä halusi nostaa. Nimenomaan siellä on myöskin sitten 36 vuotta UNICEFin hyvän tahdon lähettiläänä, ja niitä muutamia matkoja, mitä mä haluan purkaa ja avata siellä myöskin, että missä taas laulu on ollut semmoisena hyvän tahdon lähettiläänä myöskin mukana. Löytyykö sieltä jotain semmoista, mitä sä olit unohtanut? Unohditko jotain siitä? Varmaan kaikki se, mitä siellä ei ole. Aivan. Oliko Hessulla vielä jotain? No tämähän on, siis tämähän on huippukirja siinä suhteessa, että oli ihana sitten, kun me hommattiin sulle äänityskamat jouluna himaan. Ja sitten, joo, ja sitten, sitten sä pantiin se sinne tiettyyn paikkaan ja haettiin niin kuin se, että missä sinä haluat kertoa elämäntarinasi ääneen. Niin kuin sähän oot kertonut, sä oot esiintynyt kaikilla estradeilla Suomessa, sä oot tehnyt yhteistyötä kaikkien kapellimestareiden, kaikkien muusikoiden kanssa. Ei, no mä saan nyt kehua sua julkisesti. No mutta niin se, että se, silloin kun sä saat itse rauhassa puhua itsestäsi ja sä hyväksyt sen, niin musta se on varmaan aika terapeuttista niin kuin kenelle tahansa. Niin siis oman niin kuin elämän purkaminen näin niin kuin sitten tuonne ääninauhalle, niin kyllä siinä tietysti tulee varmasti semmoisia hyvinkin hienovaraisia niin kuin sävyjä siihen lukemiseen, koska jos se olisi jonkun toisen elämä, niin mä antaisin vaan mennä sen, mutta mä ehkä sinne, ja oli siellä jo pari kohtaa jopa semmoista, että itsekin liikutuin ihan siinä, että kuinka liikuttava se tilanne oli. Muun muassa siellä, kun olin ensimmäistä kertaa olin tutustumassa tällaiseen UNICEFin matkallani tämmöiseen niin kuin nälkäleiriin, jossa lapset kuolivat pakolaisleiriin. Ja silloin, kun mä näin ensimmäisen kerran fyysisesti mun edessäni tämmöisen lapsen, joka en tiedä, että voiko elää parin viikon päästä, niin kyllä sellaiset kokemukset, niitä ei unohda todellakaan, vaan ne jää kyllä niin tuonne verkkokalvolle, että niistä voi sitten, ja sitä varten siellä UNICEFin matkalla myös oltiin, että mä pystyn kertomaan niistä asioista tänä päivänä, vaikka tämäkin matka on tehty 30 vuotta sitten, mutta mä pystyn tänä päivänä sen kertomaan sen tunteen, mikä on siitä, että mä näen tämmöisen tässä tilassa olevan lapsen. Ja kun näitä lapsia tällä hetkellä on maailmassa, vaikka kuinka paljon Somaliassa on tällä hetkellä nälkäkuoleman partaalla kaikki, niin meillä on niin kuin, että tämä työhän ei lopu niin kuin, ei näköjään, ei se koskaan lopu. No Eija, siis meillä on täällä lavalla Eija Ahvo ja Eijan elämäkerta, Elämän sain soimaan, joka on siis julkaistu äänikirjana myös hänen itsensä lukemana. Elina Saksalan kirjoittama. Elina Saksalan kirjoittama äänikirja, joka on kuunneltavissa suurimmilta äänikirjapalveluista, jos haluatte kuunnella. Miten sä itse suhtaudut äänikirjaan, että vanhana kulttuurilla ihmisenä, onko sulla minkälainen suhde äänikirjaan nyt, koska äänikirjahan on tehnyt valtavan murroksen kustannusalalla, melkein puolet liikevaihdosta alkaa tulla jo niin kuin digitaalisista formaateista, 40-50% monella kustantamolla on jo pääasiassa äänikirjoja. Joo, no tämähän on niin kuin semmoinen asia, joka on ihan must, eli meidän täytyy mennä tietenkin myös siihen, että paperia, että metsiä ei kaadeta sitä varten, että painetaan kirjoja. Jonkun verran sitä on, mulle on hirvittävän, niin kuin mulle, mä katson, että mä saan kaikkein suurimman nautinnon siitä, kun mä luen itse oman jonkun kirjan ihan kirjana, paperisena, koska silloin mä voin itse rytmittää sen lukemisen ja sen ymmärryksen ja tajuamisen ja mielikuvittelun ja kaiken tämmöisen. Ja vielä kun se on, mä olen ainakin todella hidas lukija. Ja ehkä johtuu siitä, kun mä juutun aina niihin asioihin ja tilanteisiin, mitä siellä kirjassa on. Elikkä äänikirjojen kuuntelu on mulle, anteeksi, vaan hirveän vaikeeta.
Ja sitten mä en ymmärrä, kun jotkut, jotka kuuntelee paljon äänikirjoja, ne sanoo, että ne kuuntelee vielä nopeutettuna sen. Härre kyllä. Joo, 1.2 Mä en ymmärrä kertaa, ollenkaan, joo. Mä en ymmärrä tätä ollenkaan. Että, mutta ehkä minäkin voisin siihen tutustua. Minä voisin pistää sen nopeutetulle ja katsoa, mitä minä ymmärrän sitten. Ymmärrän mitä sieltä, kun kirja on loppu. Joo, siis mä vertaan äänikirjan lukijaa, siis sitä taiteilijaa, sitä ihmistä, joka lukee, niin mä vertaan sitä soolopianistin toimintaa. Se on totta kai soolo, niin siis se on, tarkoitan sitä, että kun sinulla, että siinä äänikirjassa ei ole mitään muuta kuin se sinun ääni ja kaikki sen vivahteet, sitä ei laiteta Disneyn kanssa kimppaan. Ja eikö mä luon itse ne kaikki nuotit kyllä sinne, millä tavalla se sitten tehdään, kyllä, niin kyllä. Kyllä, ja tota, sehän on sitten semmoinen asia, että esimerkiksi meidän Booknet Oy:ssä, niin meillä yleensä, kannustetaan kirjailijaa lukemaan itse kirjansa. Mutta se on kyllä semmoinen prosessi, että siihen ei kaikki pysty siihen hommaan. Et kaikki osaa laulaa, niin kuin Kimmo Pohjonen sanoo, mutta kaikki ei vaan, siis totta kai pystyy lukemaan, mutta sitten se, että voiko sitä kuunnella kukaan. Että se on vaikea laji. Ja suomen kieli on minusta se yksi ihan ykkösasia, mikä siinä äänikirjan lukemisessa on, että se suomen kieli pitää olla oikeaa suomen kieltä, mitä luetaan. Että se on vähän, tietenkin on sitten, voihan olla, että siellä on erilaista puhekieltä, murteita, kaikenlaista siellä kirjassa, mutta nekin pitää yrittää, niin kun, niihin pitää yrittää saada sitten nimenomaan juuri se oikea sävy, mikä siihen tyyliin kuuluu. Joo, ja sitten se, että mikä on, just kun sä puhuit siitä, miten tavallaan väritetään sitä tekstiä, niin missä balanssissa, missä määrin sitä tehdään, ettei sitä vedetä yli. Ja eikä ali tavallaan just se alisuorittaminen, mä olen tässä nyt täällä vallan ja alentelen, bla bla bla. Mutta se, että se balanssi on kaikista tärkein asia äänikirjan lukemisessa. Ja lastenkirjoissa on tietysti vielä erikseen ihan se, että lastenkirjoissa... Muumimamma. No muumimammat ja kaikki, mutta lastenkirjoissa saa minun mielestä oikeastaan on hyvä, että siellä käytetään myöskin niitä näyttelijän työn taitoja sitten niissä erilaisissa hahmoissa, mitä kirjoissa esiintyy. Ja tähän mä olen saanut niin kuin suosituksen silloin, kun omat lapset oli semmoisia alle 3-vuotiaita, ja kun mä luin heille Iltasatua joskus, kun olin kotona. Enhän minä ollut paljon iltaisin kotona. Mutta kun mä luin Iltasatua, niin sitten jos mä halusin lukea sen sillä tavalla, että he nukahtaisivat nopeasti, niin sitten minä tietenkin yritin lukea sen tällaisella äänensävyllä ja hyvin rauhallisesti ja näin. Mutta kun lapset ei nukkunut, ne sano, lue äänillä. Ja sitten kun mä rupesin lukemaan äänillä, niin ne nukahti saman tien. Niin just, joo. Näin se menee. Mutta meillä varmaan aika alkaa olla finaalissa. Mä haluan kiittää ja mainostaa tietysti tämmöistä joulutarinaa, kun jouluhan on meillä lähestymässä. Niin, niin sä tämän mainostat niin, jo tätä levyä. Juu, jo, sitä levyä, missä Eija on. Ja se on meidän yhteensä. Olemme siis yhdessä tehneet. Tässä on aivan hurmaava meidän on nuori tenorilaulajamme Juho Punkeri, joka laulaa, ja Tuula Hellström on pianossa. Ja kyllä, minä olen tässä mukana, esitän suomalaista runoutta, nimenomaan tämmöistä pimeän ajan runoutta. Ei välttämättä joulutarinoita, mutta tähän pimeään aikaan liittyviä hyvin jänniä tekstejä. Ja mulla on nyt täällä näitä vähän myynnissä kirja. Ja sitten on myöskin, kun viime vuonna täytin 70, niin päätin, että teenpäs vielä yhden. Missä se on se? Ei kun tässä. No. Teenpä vielä ainakin yhden CD-levyn, mutta sitten mulle sanottiin, että ei kukaan enää kuuntele CD-levyjä. Minä sanoin, että minä ainakin kuuntelen, minä teen sen vaikka itselleni sitten. Mutta mulla on joka huoneessa CD-soitin, koska ei sitä koskaan tiedä, milloin sitä tarvii. Ja tässä on sitten myöskin tämä Juice Leskisen suomennos kappaleista Imagine, eli Uneksi, joka tehtiin nyt. Juice teki sen käännöksen mulle jo 90-luvulla. Mutta nyt tämä oli juuri se kohta, missä halusin sen laittaa ihan tänne niin kuin CD-levylle. Jotenka nimmareilla ja
saa kirjoja ja levyjä ja kaikkia voi tässä nyt vielä sitten hankkia, jos haluaa. Ja jouluhan on lähellä, joten joululahjojakin voi ostaa. Itse ostin juuri tuolta äsken joululahjaksi pari kirjaa. Ja Kiitoksia paljon Eija Ahvo. Hänet tapaamme tässä vastapäätä tuossa tiskillä. Hän siirtyy sinne signeeraamaan, eikö niin? Ja otat kirjat mukaan sinne, niin siitä saatte myös mainitut joululahjat, jos ei muut mukaansa. Hyvä. Kiitoksia paljon kaikille. Kiitos paljon. Mielenkiinnosta. Kiitos ja hyvää messuulua kaikille.